Hei, mä tulin. Moi. Ai, ota Illo. Kiitti. Heippa. No niin. Mäkin lähen. Heippa. Fiu. Moikka. Hui. Au. Pum. Pum. Ai, anteeksi, käviks jotain? Hyvä. Ei Ai. jotain. Hyvä. Heippa. No Mä niin. menen hakee herkkuja. Mäkin lähdin. Ai, Nyt mä tuun takas. murtuu. Au. Nyt mä tipuin aluksesta. Hei, no, Hillo. Hei, mun pitäis mennä tuonne. Mä haen. Mun piti herkut. Mä myöhästyn ehkä kohta niistä Haettu. juhlista. No niin. Heippa. Se oli hyvä. Heippa. Heippa.